Äänitestin tekeminen. Äänitesti löytyy täältä Meeting-valikosta. Audio Setup Wizard. Ja näin siirretään ikkuna tähän kohdalle. Eli painetaan Next. Tehdään ääni kuuloketesti. Kuuluuko kuulokkeista? Kun se soittaa nyt säveltä. Noin. Sitten Next. Sitten katsotaan, että on oikea mikrofoni valittuna. Eli mulla on nyt tämä Logitech, mutta tämä tarjoaa oletuksena tätä Realtechia, mikä on tämän koneen oma mikrofoni. Et tässä kohtaa täytyy vaihtaa oikea mikrofoni. Sitten tehdään tämä varsinainen oman puheen testi, eli toimiko mikrofoni. Painetaan tätä Record-näppäintä. Tuossa ohjeessa sanotaan, että Please speak, I can see the recording bar is moving ja niin poispäin, mutta kyllä tähän voi puhua ihan muutakin. Eli ihan vaikka tällainen testata, että tuleekohan tämä ääni nyt täältä kuuluviin. Ja sitten painaa stoppia, kun lopettaa tuon puhelunsa ja sitten testaa täältä play recording. Ja jos ei omista kuulokkeista nyt kuulu mitään, niin sitten se äänitys ei ole onnistunut. Mutta jos kuuluu, niin kaikki on kunnossa. Seuraavana varmistetaan taustan hiljaisuus, eli nyt täytyisi olla niin kuin ympäristö sillä hiljasta, että tämä masina nyt sitten testaa. Ja sitten viimeiseksi se näyttää, minkälaisia arvoja on tullut. Eli näin tämä käytännössä toimii tämä äänitesti.